kaikille, Soneepi tässä, ja nyt tulisi sitten jälleen video, eli toinen video tälle päivälle, ja varmasti kaikkien odottama rakettivideo, eli tässä mä näytän teille meidän raketit vuodenvaihteelle 2016-2017, ja näitä raketteja, tai no, nyt on paljon enemmän kuin viime vuonna oli ehkä vähän, tai liian vähän, meillä oli vaan pari pataa ja näin, mutta nyt tässä on mun mielestä kyllä tosi paljon näitä pommeja kautta raketteja, mutta pidemmittä puheitta, eiköhän vaan aleta käymään meidän raketteja läpi. Juu, ja heti tähän videon alkuun mä voin sanoa, että noin näihin juttuihin meni kai joku 140, 148 euroa meni näihin kaikkiin, mutta aletaan vaan katsoa. Ihan ekana vanha tuttu aarrearkku löytyy meiltä, kaikenlaista pientä sälää, kuten aina. Eli aarrearkku. Sitten paikkoina, mistä ostettiin, oli rakettitukku, rakettikeiju ja Tokmanni. Eli aarrearkku oli tukusta. Sitten Tokmannilta papattimatto, yksi tämmönen, neljä mattoa yhdessä tämmöisessä. Sitten pari kappaletta jytykiinaria, ja nämä ostettiin Tokmannilta, ja nämä on nyt paljon parempia kuin Tukun kiinarit. Tukun kiinarit on aika lussuja, joten nämä jytykiinarit saattaa olla nyt vähän parempia. Näitä on vaan 40 kappaletta, mutta näitä on kaksi pakettia, joten eiköhän nyt 80 kappaleella kuitenkin pärjätä. Eli siinä oli pari jytykiinaria. Sitten näitä Tukun kiinareita pari kappaletta jäi viime uudelta vuodelta avaamaton paketti. Sitten on vielä avattu. Eli kiinareita on tälle vuodelle kyllä ihan tarpeeksi. Sitten yksi stropopommi tuli keijulta mukaan. Ja niin nämä kiinarit ja papattimatto, ne oli Tokmannilta ja nämä. Tai siis nämä Tukun kiinarit, ne on viime vuodelta, mutta stropopommi keijulta. En ole ikinä edes koittanut, saa nähdä minkälainen tämä on. Sitten vähän ilmapommia, kunkkutykki. Kunkkutykki Big, hän tää oli joo. Ja mä en ole ikinä kokeillut, joten halusin ihan kokeeksi ostaa. Varmasti on tosi hyviä. Moni, kun on tehnyt rakettivideo, niin on sanonut, että nämä on aika hyviä, joten halusin itsekin testata. Ja ostin vaan yhden, koska 8 euroa on yksi loota, joten aika kallis, mutta yksi paketti kunkkutykkiä. Ja tää oli siis tukusta. Sitten lisää ilmapommia. Viime vuodelta, viime venetsialaisilta jäänyt yksi loota turbothunderia. Nämä on kans tosi hyviä ilmapommeja. Sitten venetsialaisilta turbothunderia lisää, eli 4 turbothunderia yhteensä. Täällä on yksinäinen ruuti vähän siellä helisee, mutta yhteensä nyt 4 turbothunderia on. Sitten keijusta ostettu yksi paketti sumotykkiä, ja tätäkään en ole testannut. Joten haluan nyt ihan kokeeksi tätäkin ja 3 kappaletta siis yhdessä paketissa. Eli siinä oli sumotykkiä, kävelittäkö mä koko ajan vähän asentoon, koska mä oon siis polvillaan tässä. Ja sitten vielä lisää ilmapommia. 2 kappaletta leijonanlaukaus 0.4. Joo, no mun mielestä se on 0.4.0. Eli 2 kappaletta näitä ja yhdessä on siis 3. Ja en oo näitäkään testannut, mutta tuleehan testattua leijonanlaukaustakin, ne oli tukusta, siis keijulta. Ja sitten vielä viimeiset ilmapommit, eli Super Thunder Gun. Näistä mä oon kuullut, mutta näitäkään mä en oo ikinä testannut, mutta nääkin on varmaan aika hyviä, ne oli siis tukusta myös. Miksi mä sanon koko ajan tukusta, siis ne oli myös keijulta. Sitten meillä on tässä näitä ei välttämättä tulla taskan ampumaan, mutta 4 pakettia aarrearkun metsästä ja yhdessä on siis 6, eli tässä on 1, sitten 2, sitten 1 avattu, venetsialaisina ammui vähän näitä, mutta tuossa on 3 ja sitten 4. 3 avaamatonta ja 1 avattu, että noita tikkuraketteja on kanssa ihan kivasti. Sitten tämmösiä satatähtinen keijulta, eli satatähtinen oli viime vuonnakin ihan tämmönen kelpo juttu. Ja toinen, 1 tämmönen maksoi 2 euroa, joten kannatti ottaa 2, koska noin mun mielestä kivoja. Sitten tukus, ei tukusta, kun keijussa tuli kaupan päälle tämmönen
Power Racer tai Racer. Mä en siis oo hyvä englannissa. Ja tämmönen auto tuli sieltä kaupan päälle ja tää on kans varmaan ihan hyvä. Ja sanoit, että ei räjähdä, vaan tää sytytetään sieltä takaa ja menee vaan eteenpäin, mutta kun tulee ammuntavideo, niin siinähän me tää sitten nähdään, että minkälainen tää on. Eli tämmönen Power Racer. Sitten viimeisenä onkin nämä meidän padat. Eli ensimmäisenä on hintapommi. Tuli Keijusta mukaan 19 laukausta. Tässä padassa ihan tämmönen mukavan kokoinen pata. Eli siinä oli hintapommi. Sitten Tukusta tuli Tukun uutuuspata Ähäkutti. Ja tää on tosi pieni, mutta tässä on 25 laukausta, kuten huomaatte. Tää on aika hienon näköinen ulkoa. Tää mä tykkään pikkupadoista ja sen takia tuli ostettua tää. Ja siellä luki, että tää on pieni ulkoapäin, mutta suuri sieltä. Ja 25 laukosta tähän pieneen pataan, se on kyllä aika paljon. Eli Ähäkutti. Sitten on tämmönen vähän isompi pata. Tämmönen Karjala takaisin heti. Ja tää tuli tuolta Rakettikeijulta 36 ammusta tässä. Ja oliko Keiju, ei ollut Keijun isoin pata, mutta aika siellä isoja joukossa tää Karjala takaisin heti pata. Ja sitten Rakettitukun neljänneksi suurin pata, joka oli myös viime rakettivideossa. Eli Full HD 49 laukausta. Ja tästä on tullut mun yksi lemppari pata tästä Full HD:sta. Ja Tukun neljänneksi suurin pata. Ja tää voin sanoa, että tää on kyllä iso ja mun mielestä aika hyväkin. Eli tossa oli parat ja vielä sitten yksi juttu ennen kuin tää video loppuu. Ja se tulee sitten täältä. Eli Venetsialaisessa videossakin oli tää maestrojuttu. Ja täällä ei oo siis kahta kappaletta, vaan täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 maestroa. Ja näitä ei meillä päin pysty ampuun, kun ei ole lunta, mutta katsotaan, me saadaan joku systeemi, miten näitä pystyy ampuun, mutta oi, nyt se lensi. Mutta maestroja 6 kappaletta. Juu, tossa oli tosiaan nää meidän rakennit vuodenvaihteelle 2016 ja 2017. Ja tässä oli nyt ehkä vähän enemmän kuin viime rakettivideossa. Mun mielestä tässä on kyllä tosi kiva sälä, tai tosi kiva kasa kaikkea hauskaa. Ja ammuntavideo tulee tietysti tuttuun tapaan, ei tuttuun tapaan, kun nyt sitten ensimmäistä kertaa ikinä. Ja päästään sitten katsoa, että minkälainen tää oikeesti on tää Power Racer, ja päästään kokeilemaan näitä kaikkia ilmapommoja, koska mulla ei melkein noista mitään ollut. Niin tulee varmasti hauska video siitäkin, mutta laittakaa näissä peukut pystyä, tilatkaa ehdottomasti kanava. Ja laittakaa tuonne alas, mitä tulitte mieltä tästä mun setistä tänä vuonna. Ja olkaa kuitenkin ihan rauhassa siellä kommenteissa edelleen, koska se viime rakettivideo siellä aika, sanotaanko näin, että ilkeätäkin kommentteja, mutta laittakaa mielipiteenä kuitenkin alas. Mutta jos ette tykkää näistä mistään, että jos tää on teidän mielestä ihan huono setti, niin älkää sitten kommentoiko mitään, mutta jos tää on teidän mielestä hyvä setti, niin laittakaa ihmeessä kommenttia. Ja huomisesta sen verran, huomenna tulee yksi video, mutta sitä mä en vielä paljasta. Mutta kiitos kun katsoit videon, se oli Epi tässä, nähdään seuraavassa videossa ja moikka!